Mä sopisin aika hyvin mainosalalle. Että sit kun telkkarissa loppuu nämä hommat, niin mä ajattelin, että mä siirtyisin sinne. Ai joo. Eikö niitä aika vaikea tehdä? Mainoksia? Niin. Ei todellakaan. Mä en sais unta, kun mulla tulee koko ajan niin mielettömiä mainosideoita. Ihan koko ajan tulee vaan trrrr. Mutta jos sä tunnet ketään mainosalalta, niin mä voisin lähettää niitä sinne. Mainoksia? Niin. Sano esimerkiksi joku ihan mikä vaan aihe, niin mä keksin sulle niin mahtavan mainoksen. Kahvi. Okei, kahvi. No, olisi semmoinen kaunis musiikki. Sitten siinä olisi joku vaikka kultaseppä tai joku muu kädentaitaja. Sitten loppuun voisi tulla joku, että samalla ammattitaidolla syntyy myös täyteläinen bilemokka. No sano joku toinen sitten, joku muu tuote. Vaatteet. No, olisi tämmöinen vaatekauppa. Ja sitten sitä vaatekauppaa pitäisi ihan semmoinen perustyyppi, joku vaikka nyt Timo. Ja sitten vaikka se vaatteen hinta olisikin 100, niin se olisikin 99. Kato, se kuulostaa heti halvemmalta. Se olisi vaikka Timo Kledjuhuoneelta 99. Joo. Tällainen tyyppi. Ja sitten tämmönen biisi. Mulla on tällainen pitkään ollut tämmönen ihana mainosbiisi. Joo, okei. Pane rahkaa tulemaan. Kato johonkin rahkamainokseen. En mä tiedä, mitä se... Älä lähetä näitä kenellekään, nämä on kaikki tehty jo. Ei varmasti. Nämä on vanhoja mainoksia, nämä on tehty ajat sitten. Miten tää sitten on mahdollista, että nämä soi mun päässä koko ajan? No koska ne on klassikoita ja ne on tehty... Ne on pyörinyt vuosia telkkarissa, ne on jäänyt jonkun se alitajunta jostain lapsuudesta lahesta. Onko? On. Eikö se nyt yhtään pysty erottaa sun aivokerroksissa, että mikä on niinku omaa keksintöä ja mikä on nähty jossain muualla? Tunnet sä sieltä mainosalalta ketään? No kato, jos sä tunnet jonkun, niin laittaisit sille niinku viestiä, että deletois ne kaikki, mitä mä oon lähetellyt. Onko se lähettänyt näin? Mä oon saattanut lähettää niitä aika monillekin. Mut hei, mitä väliä? Eihän kukaan katso edes mainoksia. Kuka katsoo mainoksia? Ihmisillähän on myös elämä. Hae mulle jotain kahvia, Jouko. Hirveä kahvi. Hammasta rupes kolottaa. Mä oon sulle Kiitos. kahvia ja hoitaja. Hae vaikka sitten pehmeä ja täyteläistä bilemokkaa. Pistä maitoa tulemaan. Sitten on tällainen, jos et sä soita. Tommonenkin. Mä en ole vielä pidemmälle kehitellyt sitä, mutta sen alun.